go. Aina semmoista hidasta paskia. Mä tulin nyt ihan rehdisti longilta heti ekana. Vittu ei varppa, saatana. Ai jos mua vittu kupoliin vittu. Niin osu. Vittu säätäjä. Oi vittu! En oo arvata, et sä tuut vittu kauheella hanalla sieltä. On reihtiö. Ja nyt sulla on vittu skoutilla. Vittu mä olen tyhmä. Miks mä tuun toisella kierroksella vittu skoutilla, kun sulla on kauhea tahdon voima voittaa. Sit mä annan sulle skoutin vittu. Aivan. Osuiko päähän vittu? Osuiko se uspi päähän? Osu. Oha. Vittu. Ois ollut tämmö. Nää. Vittu kun piti puskea. Onneksi tuli. Ei. Vittu dekki oikein herkutteli tossa. Mitä sä nyt vittut nolettiin? Katso sua ihan vittu. Mitä tää nyt lakas? Nyt lakas hei. No, toimiiko? Ei toimi. Joo, slide menee. Musta ruutu. Juu. No, jumalta on se poistu. Sä oot nyt potti. Okei, okay. No, mut samat statsit. Juu. No mä otan pelkä pistooli, mä jätän AK:t ja naatit pois. Mulla on pelkkä uspinen. No. Ja oliks tässä, et saa kerran kusetta? Voi olla, joo. Jos otetaan, niin voi kusetta. Okei. Okay. Heppo.
Ei jumaa, vittu, miten sä tuot koko ajan takaa, saatana? Ai saatana! Jumala! Mä näin sut! What? Missä sä näit mut? No vittu sun kyynärpään näin tossa äsken. Sen takia mä sanoin, että ai saatana vittu. Mä kävin kuuntelemaan sun longi askeleen, että sä et ollu siellä. Mä ajattelin, että sä menet peelle, sit mä näin sit. Mitä vittu, en mä nähnyt susta mitään. Mä kuulin sun äänetkin silleen niinku, että... Että... Sä oisit ollu niinku kauemmas. Enkä kyllä pitänyt ääntäkin. Niin vitu. Nyt sä menet päälle. Tuu! Alle! Laka, joo, joo. Sori. 300 pingi ihan koko ton noin. Ei mitään. Karppaaks mä yhtään silloin kun mä sanon, että lakaa? En mä ainakaan nyt huomannu. Pitää kattoo screen. Mä näistä jos tallenteessakin näkyy toi pingi. Ihan ei pysty ampumaan vittu 300 pingillä. Ja yks kusetus. Pystyy. Tai pystyy, mutta ei tota niin. Joo, yks kusetus. Mä lähdin heti B:lle. Kuulinko sä juoksit tossa tunnelissa? Vittu. Arvasinko sä sanot, että vittu? Kerran B:lle, et sä met ihan vittu. Siihen meni se mun päin vittu, loppu tuolla. Siihen se meni. Loppupanoksi tän melko. Pelasin nyt vähän tyhmästi, kun ei ollut liekkiä. Jep.
tuplokka tätä. Kun ei ollut savua, saatana. Aina puuttuu vittu just oikea enemmän. Ai joo. Vittu! Vittu onneks voit, ei jumala. Ei. Se meni vissiin kun just kyykkyy, kun oli ampumas päällä. Juu. Vittu perse vittu. Kun mä kuulin, että sä tulit tuo, mut sä ehit jo liian pitkälle ennen kuin mä menin takas. Kun en voinut pitää ääntä. Patti tilanteessa. Boss. Tuli pakko vittu, että saa yhden. Ei nyt vittu. Joo, tää mappi on alkaa, kun toinen menee B:lle. Häh? Ei mitä? Bomb has been planted. Vittu, mikään B:lle meni. Mä hävin tän! Niin. Koska mä varaudun siihen, että sä tuut taas longilta. Pesarilla en tuolta pärjää kyllä.